mietinkin, että jos tuonne Näätämöjoen varteen pääsisi yöksi, se on joku 7 kilsaa. Laitetaan heti tästä vähän se ruokaa napaan, niin jaksaa kävellä suoraan ajelin. Lähin tuosta aamulla Pohjanmaalta semmonen reilu 900 kilometriä. Nyt vielä tuo pikku patikointi tonne jokivarteen yöksi, niin lähtee sellainen mukavasti tää reissu käyntiin. Tuli otettua nämä neopreeni tämmöiset kumpparit kalastukseen ja sitten pääsehän niitä veen ylityksiinkin. Vähän mietitytti tää paino kuitenkin. Nehän on nyt painava jo, mutta on se 400 grammaa kenkä suurin piirtein. Että mutta mennään nyt näillä, kun kerran tuli lähettyä. Siellä satelee. Sitä on odotettavissa tällä reissulla. Aha, siellä on kavereita. Joo, kohti Kaldaaivin erämaata nyt mennään. Tuosta Näätämöstä tuli lähettyä ja tuonne Näätämöjoelle on semmoiset 8 kilsaa, niin sinne kun pääsis niin olisi ihan hyvä. Ja sitten tehdään siellä semmonen lenkki siellä tuolla Kaldaaivin erämaassa. Mulla on tuossa perhovapaa mukana ja pikkusen siinä voisi kalastella samalla sitten ainakin jonkun ruokakalan voisi tietysti sais, niin se olisi ihan jees. Ja sitten semmonen kuin Isokiven nokka, niin sinne oli vähän ajatus päästä. Ja sitten siinä on myös semmonen Harrijärvi, näytti mielenkiintoiselta. Kartan puolesta saa nähdä. Siinä on sen verran paljon matkaa, että tuleeko tällä reissulla sinne asti käveltyä, mutta se vähän riippuu noista säistä ja miltä tuntuu, että siitä nyt niin kuin ihan mahdoton matka enää tuonne yöpaikkaan olisi. Tää Saamen polku on merkitty tuommoisilla punapäisillä tolpilla. Sateenkaaren se sieltä pukkas. Vähän satoi, mutta ei onneksi tullut tuo ukoilma päälle. Se on tämmönen silta. Önkiölle tehty. Ei oo todellista. Mihinkä tuo vesi on häipynyt? Tuossa koskessa on tullut joskus kalastettua ja se on aivan erinäköinen.
Tuo on todella alhaalla tuo vesi. Jaha, sieltä lohivene tulee. Minulla ei pääse kalastamaan. Jotta tuli pystyy pääsee ennen puolta yötä nukkumaan. Olipa yllättävän kaunis aamu. Kirkasta on vesi, näkee ihan helposti pohjaa. Muuten oli iso harjus todennäköisesti. Yhden kalan sen tässä näin. Kiitos Elylle laavusta. Vaellus jatkuu yön jälkeen kohti Koivuvaaraa ja Isonkiven nokkaa.
En ottanut lautasta mukaan ollenkaan. Kyllä tuolla yhdellä mukilla pärjää sitten kun on kattilat. Niin tuossa Kallokoskella oltiin kaverin kanssa siinä lohestamassa ja me laskettiin ihan sen mukaan, että kyllähän me nyt yhden ruokakalan sieltä saadaan, mutta eipä saatukaan. Ja meitä loppui ruoka ja tultiin aika nälissään pois tuosta, niin semmosia ihan mukavia muistoja tuosta koskesta. Kallojoki. Katsotaan minkä näköinen joki. Ei tuota kyllä vesistöylitystä ongelmia, on täällä niin vähän vettä. On komia sarvipää. Tuota polkua tonne Koivuvaaralle, jos siinä tuonne menisi. Tuossahan tietysti voisi vaikka kalastella. 12 alkaa lupaa ja tässä on pari tuntia aikaa, että katsotaan. Täällä näkyy Suopumajärvi ja sitten Harrijärvi siellä takana. On Kivijärvi, siinä näkyy valtakunnan raja menee tuosta. Kapustarinnat viheltää. Tämmönen polttoaine bioetanoli. Ihan pätevä, tietysti joutuu tuota kantaa, mutta otin kyllä nyt reilusti, ettei tarvi sitten ihmetellä, saa polttaa niin paljon kuin lystää. Nuketteja tonnikalalla ja siinä on teetä ja sitten vielä ruisleipää vielä jämät tuossa. Niin. Ukkosrintama tuosta viilettää. Taitaa mennä vierestä onneksi ohi. Että. Ahaa, mitenkäs tästä yli? Mulla on nuo saappaat, tittiikö verran laittaa. Pitäisiköhän mun jatkaa matkaa. Nämä on vähän hermostuneita nämä isolle minkäiset, kun mä oon tässä nyt.
Harrijoelle tultiin tässä, mutta ei oo kyllä paljon kaloilla liikkumatilaa täällä. Jos jaksaa lähteä hakemaan hyvää kuvaantua paikkaa, jos meinaa kalastaa meinaa. Tuon näköiseen perhoon se nappas kiinni. Kartan mukaan tässä olisi järvi. No onneksi pääsee tästä ylitte, niin ei tarvitse kiertää. Otin vähän tuossa kompanssisuuntaan, niin pysyy paremmin suunnassa. Tää ei ole ihan, pikkusen oli haastavaa tuo suunnistus. Nyt onkin vähän avarampaa. Pidin tuossa ruokapaussiin, olin melkein varma, että rupeaa satahan, mutta ei sitten onneksi. Ukkonen siinä vähän jyryttelee, että kalastelin tuossa kanssa, mutta ei ollut tapahtumia, jotenka matka jatkuu. Pakko panna leiri pystyyn. Mä en pääse tuukoilimaan alta pois. Että meinankin, että tuo Rousuvaaran järven viereen olisi laittanut teltan, mutta ei auta. Tuli vähän äkkiä laitettua teltta pystyyn.
Tuosta noustiin sitten Koivuvaaralle ja tästä Kivisaarenjärven päästä lähdin nyt sitten suunnistaan tuosta polulta pois näiden lampareiden ohi tänne, ja tuossa oli sitten noita nättiä jokia tuossa heti parikin kappaletta peräkkäin, ja siitä sitten tuonne eteenpäin niin, että olin sitten yötä tuossa lammen päässä sitten tässä kohdilla suurin piirtein. Ei ollut tapahtumia tässä järvessä. Tää on Taimeenjärvi. Ollaan kyllä täällä alatuulen puolella, että tietysti olisi kiva tehdä tässä ruokaa kyllä, että toisella rannalla olisi suojaisempaa. No kyllä sitä nyt aina pitää kokeilla kalastaa ensin, että ei sitä nyt niin nälkä ole. No syödään sitten tonnikalaa.
Katos keivili, kun joku tarttuu kiinni. Tuolla taime. Kaunis kala, pannaan se takaisin. Niin, täältä järveltä tultiin nyt tuohon noin sitten tähän Taimenjärvelle ja tuolla olisi tuo Isonkiven nokka tuolla noin. Inarin polku on 100 kilometriä pitkä, että jatkuu tuonne Norjan Karbotteniin asti. On kyllä valtavasti lintuja. Tuossa on tunturikihuja. Kapustarintoja jatkuvasti viheltää. Koko ajan jonkun reviirillä. Aivan uskomatonta. Pinaattilättyjä tässä kaistelen. Taimenen alamittaraja 50 senttiä, että on se mulle aivan liian suuri kala, että niin parempi yrittää jotain muita, että mun pitää panna se takaisin. Mä täytyy yrittää vaikka rautua ja siikaa ja harria, mutta niin niistä ei ole kyllä ollut mitään havaintoa. Ei kyllä tässäkään järvellä mitään, että tuolla Taimenjärvellä oli yksi tärppi ja yksi tommonen nätti kala kävi. En mä kyllä olisi sitä suittanut kyllä tappaakaan, oli se kyllä niin nätti taimen. Kokeillaanpas vielä tästä.
tuli vähän ongelmia. Jäi tuolla Taimenjärvellä tää kaasusytytime. Varmasti vähän jotenkin auki tämä ja täällä nyt sitten ei ole enää tavaraa ja ei siinä muuta, mutta kun pitäisi saada on aika tärkeä tuohon keittimeen, että tuolla on se helppo sytyttää. Toki mulla on tulitikkuja ja niillä sen saa syttymään ja ei siinä, mutta niitäkään nyt ei ole määrättömästi ja se ei ole ihan helppo, että toivottavasti tulitikut nyt riittää sitten. Sidotaanpas tuossa aikamen kuluksi tuossa perho. Mä tuossa pikkusen esivalmistelin, pannin tommosen oranssin kuulapään tuohon koukkuun ja löysin jostakin tommosen vanhan nuotiopuun paikalliset jättänyt ja sitten mulla on spikottia, koukkuja ja sitten on erilaisia karvoja, niin katsotaanpas mitä tästä syntyy. No niin, spikotti on kiinni ja sitten panin tuohon vähän tuommoista punaista alle ja ajattelin laittaa sitten mustaa karvaa sitten vielä päälle siihen. Eihän se nyt tietenkään mikään kaunistus ole, mutta kyllä mä väittäisin, että tällä kalaa tällä saa, että painoin vielä pihdeillä tuosta väkäiset alas, että kun täällä kuitenkin suuri osa alamittaisia, niin saa helposti irti sitten. Olisi valmis perho. No niin, aamupala oli sitten syöty. Onneksi tuo keittimen sain kyllä sitten vielä tulitikulla ihan hyvin käyntiin, että mulla on tuolla onneksi parempaa etanolia tuohon, että se kyllä syttyy kohta hyvin kyllä. Tuossa nyt on tuo keitin pakattu. Huomaakaan, että tuossa tuo täyttösuppilo korkki, niin nyt kun se on pakkausasennossa, niin se pitää sen tuolla varmasti kiinni, ettei lähde lentoon. Eli tää on nyt justiin täytin aika täyteen tuossa ennen kuin aloitin, eli mä pystyn sen ihan laittamaan tonne pakkaukseen ja rinkkaan ihan, vaikka se on täynnä polttoainetta, ei tarvi polttaa ihan loppuun. Että olipa mielettömän hieno puro vielä täällä. Laskee tuohon Tuppi Laavujärvelle, että aika kova pudotus, monta metriä. Roussajärven autiotupa, joo. Yes. Monenlaista risteystä. Tuonne on sitten näätämö. Ja puita löytyy, kyllä.
sitten taas menoksi. Nyt ei ole onneksi poutaa. Tuulee kyllä, mutta 9 lämmintä. Mennäpäs kohti Näätämöä, niin mikähän sieltä joku kalapaikka löytyy. Jopa ihana pieni vesi. Tuossa Rousajärvellä oli kaveri tuolta Kirkkonummelta, oli tosi kiva rupahtella tuossa eilisen sadepäivän ratoksia. Tässä Saamen polkua pitkin jatketaan tonne Näätämöä kohti, että 27 kilometriä on tuosta Rousajärveltä sinne Näätämölle, mutta tässä vielä ollaan ainakin yksi yö tässä välillä ja kelihän on vähän viileä, että täällä ei ole alle 10 astetta, mutta tämmönen teepaita ja takkikeli tosi hyvä niin kuin vaelluskeli, että tähän on niin kuin aivan ideaalia poutanen vielä. Laitoin tuossa nuo neopreenikumpparit jalkaan, 2 pohjallista ja 2 sukat ja näillä on nyt sitten talssinut. Yritän selvitä, ettei nuo vaelluskengät kun sain ne kuivaksi, niin ei ne sitten heti uudestaan kastu. Että eikä näillä nyt niin hassumpi ollutkaan kävellä, nämä on niin kevyet. 800 grammaa yhteensä. Sain hieno idea lähteä tuota Villavaaraa huiputtamaan. Tuossa Taimenlammen päässä nyt ollaan ja nyt sitten noustaan tuo rinne ylös tuonne huipulle. Ei nyt ole pitkä matka ole. Jo ei kiivetä tonne, ei. Rinkaan kun vielä löytäisi jostain mettiköstä, niin ruokapaussi vaihteeksi.
Silloin tämän Rousajärvellä sillä autiotuvassa. Pannapas tämä päähän, niin mitä tapahtuu? Se oli taimen. Kohtalaisen pieni takaisin. Mä olisin sen päästänyt. Pääsi onneksi irti. Että Taimen lampi, niin Taimen ja jos Taimen järvi, niin Taimen järvellä tulee. Tässä vähän nimiin nähtävästi viittaa täällä, mitä täällä löytyy. Savuslammet, Kahlaamo. Tuosta varmasti pääsee hyvin yli. Liukkaita kiviä. Jaha, pääsi irti. Voi kun on pieni, onneksi se pääsi irti. Pientä harjusta, siinä yksi oli vähän isompi, mutta koko jokivarsi täynnä nuotiopaikkoja. Että se tarkoittaa käytännössä sitä, että siellä on nuo isommat kalat pyydetty pois, että harjussa ei kestä mitään kovaa kalastuspainetta. Että haetaanpa uutta kalastuspaikkaa taas. Hei, hetkinen. Onpa vaan upeeta.
tuossa tulipaikalla nyt ja minäpä otan nyt suunnan tonne Harrijärven suuntaan tuohon Lahteen. Mikä puu? Se on toinen rauta. Tää on Harrijärvi. Ihan mielenkiintoisen näköinen järvi. Ei tapahtumia tällä järvellä. Ja sitten taas matkaa kohti Näätämöä. Nyt lähdetäänkin nousemaan sitten tuota vaaraa ylöspäin. Tuli tuolta Harrijärveltä aikamoista haipakkaa. Ihan oli marssivauhti päälle, semmoista 4 kilometriä varmaan tunnissa ja pari tuntia tällä Kalliokoskella sitten. Viimeinen yö. Ja reipas päivä, 37 000 askelta. Menee reissu tällä kertaa.